Hello hyvä YouTube, tässä Metsi Pelainen Terve ja tervetuloa Breakfastin toiseen osaan. Mun oli pakko kuvata toinen osa, koska tämä mun edeltävä Breakfastin video oli ihan saatanan moista soopaa. Mun puheenta ei kuulunut juuri ollenkaan, koska äänet huusi, vaikka niinku kuulokkeisiin ei kuulostanut oikein miltään. Mut sitten kun kuuntelin materiaalia läpi, ei mitään ei kuulunut, joten Go Race, vedetään taas tämmönen ihan normaali reissi. Sitten voitaisko lähteä kokeilemaan tuota multiplayeria. Tästä tulee about puolen tunnin pätkä tästäkin ja katsotaan kuinka hyvin menee. Joo, tosiaan suuret pahoittelut siitä, että oli vähän kehnolaatuinen se. Tai huonot äänitasot oli. Hetkonen. Joo, control, keyboard. Pitäisiköhän tää nyt toimia? Voi vittu. No niin, vittu saatana. Mulla on jotain ongelmia tän ohjainkytköksen kanssa, mutta nyt tän taas homma toimivaa ja let's go ja let's mennään. Mulla on tänne pikkuauto nytte. Mikä voi olla tää on mikä kään. Apitoni oli mä petän tässä yhden reissä. Pörkkele. Tää on aika ajaa mua saatan. Vitun kottero. No mä enkä vittu liekki kuvia tämän auton, enkä tällaisia Fordien ralliraitoja. No tää ei nyt mennykään hyvin, voi persi sentään. Nää kaikki ulkona tuon mutkassa. Voi vittu! Oi. Joo, ja sinne mentiin. Reset karva. Onneksi tää heittää paussille tänne, kun resetoinen. Ei mä 8 juonusta sit tossa näin, mutta resetoin. Mä muuten, jos joku ihmettää, että miksi mä resetoin tällä kontrollerilla. Sä jostain syystä pelaa Pleike 4 ohjaimella. Mulla voi olla täällä kytköisestä vähän vituutaan tai vähän häikkää tässä näin. Se ei tunnista jostain syystä, mutta no, ihan sama. Mä vetän tää jälkeen vielä yks harjoittelurundi, että mä saan vähän tatsia tähän meininkin. Oho! Ja sitten voitais siirtää sen nettipelin puolelle taas. Pitäskään varmaan nää molemmat breakfastin videot tulla niinku samana päivänä se paskeppilautuna vähän. Tää siis ensin ja sitten tää parempi sitten jälkeenpäin. No niin siitä. No niin kuuluu sitten. Nyt on matkaa sitten. Tää on vähän vitun nuhanen tää kirppu. Mitä vittu jollakin mulla auto on ihan tähtikunnossa? Mä en ymmärrä. Oho. Kyllä nää kulkee ainakin nää auttaa, ei siinä mitään. No ei näissä varmaan kyllä paljon painoa näissä rolli-versioissa, että kaikki ylimääräinen paino on tullut pois. Noni, sinne meni. They see me rolling. Kyllähän vittu pyöri. Noni, aika saatana vanhaa miestä. Noni. Ja hyvin mennään. Vittu, mitä rusinoita nää autot. Oh fuck. Hyvinhän tää vielä toimi. Niin kauan kun auto pysyy kasassa, niin ei mitään hätää. Hyvä. Näin tässä meni yllättävän hyvin. No, olin viimeinen, mutta ei kun pakko. No joo. Mä otos luki Heavy Hitler. No. Eikä siinä vartas autoa. Amerikan sedan, me voitais ottaa tää vaihtaa. Mikä nyt vaihdettais? Otetaan vaikka tarmakki. Huikka vähän kahviin. Jaksaa taas hinailla. Paljon kello on? 23.50. No. No, tätä ei olla ainakaan pelattu. Tän jälkeen voitais kokeilla ottaa sitä nettipeliä sitten.
Turbo 3. No niin, tähän kulkee. Jaa, ja heti ollaan tällä kylkijällä. No no. Vittu. Jostain syystä niinku... Okei, mutta tää niin joo. Tää painaa 4. Tääkin jollekin vitun Xboxin ohjaajalle tehty. Näinhän mä sitä tajun. Eihän tästä noin ruotonakaan kulje mihinkään. Tuo kyllä vankka-auto ajaa, ei siinä mitään. Oho. Annetaan kavereet tuonne pieni puutu tuohon. Kato kun tuo pikkukirppu heittelehti ihan pikkusti. Vähän annetaan kiila. Noo, tätä vähän tukee tästä kavereitten autosta. Noin. Mitä on jarrutella? Tuollakin rengas ihan sisässä koko ajan. Mitä vittua. Ootas vasemmalla alalla luku näkyy noin damaketti. Okei. Okay. Oh shit. En mä sitä tajun. Noo, vähän on solmus. Perkele, sinne meni mun takalampu. Käänny. Ei tää helppo on missään nimessä. No saa niin hyvin maltilla ajaa nää vastustajat. No tietokone. Helppohan niitten on ajaa. Joo, no niin, kiitos. No niin, pysty pukkaan on ja vaan sitten täällä. On viimeistä joukossa taas. Vittu täältä tullaan, nyt mä oon vihainen, nyt mä suutun. Eihän se nyt vittu käänny tai jarruta. Vähän toi vasen eturengas tuossa röpöttää, mutta... Ei anneta se haitata, pian sitä jälkeen yksi kieppä jäljellä. Onkohan tässä mitään varikkotoimintaa? Tos joku varikko ainakin on, että... Mä en tiedä, onko tässä peräpäässä joku kiva ajaa tälläinen. Tässä olisi näitä autoja, mitä pääsee vähän kolaroimaan. Ja jos sä oot koko ajan ykkösenä, niin sä ajattelet, että sä et pääse niinku kolaroimaan taas ketään. Mun mielestä pelin niinku suurimpia hauskuuksia on se, että sä pääset niinku kolaroimaan muitten kanssa. Joo, vittu kun tuo antaa tuon puuston perkele. Käänny. Jumalauta, sua vittu väet mua ennen ainakaan meidän maaliin. Noin, ota siitä. Fuck, vittu kun heittelee. Noniin, joo, terve. Vittu. Viimeisenä. Vittu viimeisenä jälleen kerran. Ei saatana. Joo, ei musta kyllä rallikuskia musta ei tulisi. Saatiinko mä ois varaa siihen, kun mun auto ois tän näköinen, nyt mä tuun maaliin. Mikä tää ottaa kättä vaivaa? Näyttähän siimalta. No. Jaha, joko me nyt mentäis nettipeliin? Tää on kuuleen auton, niin mennäs multiplaueriin. Katsotaan mikä... Mennäs tommosa. Rase in Rockres. No tuota, et sinä ihan hirveen kauaa me. Ai. Okei. Okay. Vittu täällä on vaan kuin kaks autoina. Mä käyn vittu munaa. Okei, okay. Kaikissa on kilpailu menossa.
Ja sitten oikein, kun ei yhtään niinku voi tietää, että kauan toi niinku tuolla on niinku toi peli on ollut menossa, että sehän voi olla vaikka kuinka ja kauan. Sitten tulee just sellainen peli, että missä joku muutama ja... Olisikohan tää? Tääkin on vähän... Tää tyhmä rata, mutta no. Katsotaan. Oho, kylläpäs lakaa. Töks, töks. Yeah, I'm ready, let's go. Pääsepä hän ainakin pelaa. Niin hyvä energiaa juomaa. Power King, 5/5. Noni. Let's fuck the shit. Ei vittu, tää jää riftaa viikoks. Noni. Tää on kaikkia vitun solmusta, mitä vittu. Missä kunnossa mun auto? Vittu, fuckia. Noni. Päässyt autoa pidemmälle. Vitun rauta, pakko että... Nyt mä oon se kusipäikaa vastaan tuota herraa, että... Aikaa päin! Käämme! Pystykö mä niinku... No, pian ollaan kisassa mukana. Tää on ihan kohta hoitettu tää kisa. Ei enää kauaa, ei vittu, mä jää ehkä lokariin jumi. Enää! Ai! No, se ei hirveen hyvin mennä. No, pakki toimii. Miksi tää vois vaan niinku loppua jo? Ei jumalauta, miks tää voi loppua? Noni! Kiitos kun kolaroit. Mä en päässy niinku vittu alkua pidemmällä. Kyllä nyt joku sit pystyy kolaroimaan, mitä vittua. Veikko hopea. Noo. McLovin. No, kauas tänne vittu kestää. Aah, nöyty tsekkaa. No, ei tässä mitään niin. Mä en ole nauhoituksen kohta tulin takaisin. No niin, back in business. No, se ei hirveen hyvin mennyt kyllä se mun ajo, että katsotaan nyt tota... No niin, rase alkaa nyt. Mitä vittu kakadu meni, sehän on vittu kova. Joko nyt, jos mä nyt vittu pääsisin vauhtiin. Kertaan ihan turvas täällä. Noni, voi vittu. Pakita on vittu paskaläjä. Noni, voi helvetti. No ainakin tää kääntyy vielä. Okei, tää nyt niin pahas se on. No kisas ollaan mukana vielä. Voi... Mitään ei ole hävitty. Ei edes rengasta. Nää! Terve.
Pakittaakohan tää mistään järkevästä näppäimestä? Pakittaa niinku L2-sta. Oho. Mut samalla se niinku näyttää ton ruudukon. No vielä mennään. Perkele. Käänny nyt joku paskaläjä. No ei tää mitään ohjausta, jos voi vaan vaatia kyllä. Sitten on taas toinen reikki. Hei! No. Kyllä tää on hyvistä vielä mennä. Ai saatana! Nyt on kauhea säännemis. No renkaat on vielä talle. Ei lähtenyt renkaat. Se on musta tuo pikkukulassa. No, nyt tulee kolari. Ei, ei jaksa edes hypätä tää auto enää. Mitä vittu olisi kaatunut katolta? Ei vittu. Vittu mikä... Vittu mikä näköinen auto, kun tää... Nä! Toi vittu. Aja päin. Katso! Vitu kolmipyöräinen tää auto! Pian ollaan kisassa mukana, en oo pudonnut. Blablablablablablabla, vittu mitä ääntää pitää. Nyt mennään hyppyristä. No! Katoa, mä olin 8.3. Mitä vittua? Joo, tehäs tällä. Tori. Katotaas vielä kun multiplayerin tynkä täältä. Stadium Derby. Toivois vähän jääs. Last Man Standing. Maistuupa paskalle. Hei vaan hyvää kahvia. Nom nom nom. Selvä, tää draamamusiikki. Voisi mennä tällä seuraavaksi kisaan. Tää on iso ja kestävä ja... Vähän niinku mun pippeli. Mites tota... Tota 17 vittu pingi, huhhuh. Mennään oikein tuohon noin. Katsotaan nyt. Kauan kestää, että pääsee rasettamaan. Mä voisin pitää pienen paussin ja jatkaa sitten nauhoittelua tässä jonotuksen yhteydessä. Heitetään rediksi. Ja tota, palataan sitten, kun peli alkaa. Kohta takaisin. No niin, nythän se vitu kilpailu alkaa. Kauhan mä tässä venasin tässä saatanan lopissa. Varmaan 5 minuuttia. Se on aika pitkä aika odottaa nykypäivänä. Tuo Sherlockin oli suomalainen, joo. Ja tota... Mitä nyt tässä kaikkia siellä... Pilaa sen pelimenestyksen. Vähän niinku omani näin. No ei se mitään, vielä kerkee. Vittu kun lakaa. No frame droppia ei tuu. Frame on 47, mutta... Peli kyllä nyt lakaa ihan helvetistä. Tämä on viimeinen ylläri. Perkele. Jaha, terve! Ja mettässä ollaan, vittu. Siis tää on kyllä jumalauta, tää on kyllä vaikea. Mä en tiedä, siinä on siis jumalauta tätä frame droppia, mitä vittua.
No, ei vittu kun ei käänny auto, ei millään suostu kääntyä. Niin kun D-padista tää ei suostu niinku ees harkitseen kääntymistä, mutta niinku eikä sitä on pakko vetää toteilla. Eli mitä vitin toivoo? Kulje nyt vitun ripuli. Tee minusta ylpeä. Vitun laki. Ei tää on vittu, tää ei kyllä käänny mihinkään tää auto. Kauhea, oh vittu, puuttuu ovikin. Me ei saat kauhea lomma auto, mitä siinä oveen, saatana enää. Ja se on niin pakko pysyä, oho! Tässä niinku keskellä tota ajotietä, jos sä vähänkään meet ylitte, niin siellä on noin vitun kumpareita ja muuta vastaavaa, niin se pomputtelee sun autoa niin vitusti, että sun niinku ei mitään, oho! Tulee vetää kyllä aika hooseen kaveri. Pitäis vähän niinku pitää ennakoida tätä kääntymistäkin ihan huolella, että tota tää peli pysyy mukana. Eikä siinä kohtaa, missä sun tekis mieli kääntyä, niin sä oot, se on liian myöhässä, pitää vähän niinku tehdä se ennakkoon. Ja sit se niinku näyttäis tekevän just niinku sä haluat. Tai se menee sillä lailla niinku sä haluat, että jos sä niinku esimerkiksi tossa oli niinku semmonen kohta, että ei vittu mä käännän vasta tossa, mutta mä käänsin aikaisemmin, se meni noinkin hyvin. Että tota, se olisi mennyt pitkäksi muuta. Mutta mulla on luodinreikä tuulilasissa, no. No eihän tää, jos tässä on vähän droppaa frameit ja sehän ei sitten näyttäis, ei pitäisi näkyä siinä videossa, mikä on siellä YouTubessa, koska frameit pysyy päällä 30 frameja, mä sitä rendaan tän 30 frameiseksi tän videon, niin ei pitäisi olla mitään ongelmia. Noin. Kaasua pitää leikkiä aika paljon, että ei lähde niinku, että tää ei lähde. Mitä mä sen sanoin sit? Ettei me pitkä, sitä ei heitä perä ympäri. Tota, pitää kaasulla vähän niinku sä hiipasimella leikkiä aika paljon, että se pysyy autohanskassa. Nyt se rupee niinku sujuta autolla ajaminen. Tää vaatii niinku omaa totustelua, että en mä niinku, mitä vittua nyt tapahtuu? En mä niinku suoraan kyllä lähtis nettipeliin, et kyllä se niinku aina vaatii parit niinku yksinpeliharjoitukset. Plus nettipeliharjoitukset, sitten kun on yksinpeliä vetänyt vaikka pari matsia, nettipeliä pari matsia, sitten kannattaa niinku lähteä NS tosissaan sitä vasta ajeleen, koska niinku huomaa, mulla on itelläkin vieläkin ihan vitusti ongelmia tän auton käsittelyn kanssa, että harjoitustahan se vaatii perkeleesti. Se kuulostaa koko ajan siltä, että mun niinku selän takana on auto, vaikka toi toinen on vasta noin saatanan kaukana. Ei se nyt oikeesti niin lähellä, mutta se kuulostaa siltä. No. Jokaisessa meissä suomalaisessa on aina pieni rallikuski. Hallitaan nää kaikki soratiet ja soranpätkät, niin ei mitään hätää. No ja nyt vähän jarrua kaasulla leikkiä. Sitten saanut toi perä vähän tollain mukaan. Olisi voinut antaa vielä vähän enemmän kaasua, niin olisi mennyt kurvi täydellisesti, mutta mehän tässä vasta harjoitellaan, eiks siellä? Kukaan on vielä, noin, plus tällä, oi, vittu, ois pitänyt malttaa, mutta ei vaan maltaan tästä kaasua, kun pelkää, että se menee sitten yli. Oho. Sen takia ei malta kyllä antaa sitä kaasua ihan liikaa. Nyt rupee niinku kun antaa kaasua kunnolla, niin perä on niin köykänen, niin just tuolla, niin lähtee vähän lapasesta. Ei oo toista autoa näkynyt, eikä oo siihen puoleen kyllä niinku takana ketään enää näkynyt. Vika, kato! Jumalauta, kyllä mä oikeesti joku... Jaa, siinä on kanssa joku... Jonkun sain täältä kiinni. Okei, toikin rupee olla auto vähän lopussa jo. Rupeeko auto vähän väsähtää? No, vittu, ton ohi vielä pääsee, sit mä saatan. No, antaa sen pienen kuusun, niin tää puuttuu rengaskin kokonaan. Miten toi kulkee vittu lujempaa, kun puuttuu rengas, mitä helvettiä? Vittu, ei kolmipyöränä pitäis olla noin vitun nopee. Käänny, yes!
Jees, ai jäässä sinne. Terve! Miten mä voin olla vasta neljäs? Vai onks toi toikin niinku... Toi yks, joka jäi vetään paskarinkään, niin selvästi vaan perseeli, et se ei enää yritä, et se vaan jäi palloilleen siihen ihan varmaan. Ja toi äskenen tyyppi, kenet mä ohitin, niin se ei niinku vaikuttanut mun positioniin millään tapaa. Okei, no selvä juttu, ei kai siihen sitten mitään. Ja se maali häämöttää auto yllättävän ehjä. No haipaa vaan nyt enää. Varikkomiehellä hommia sitten. Joo, ei kai siinä. No. Oh! Jees. Ei mitään, tässä olisi varmaan taas nämä breakfastit tällä kertaa. Nyt on vähän paremmilla äänitasolla, joten sori vielä siitä edeltävästä videosta, kun se oli niin perseestä, mutta toivottavasti tää nyt kelpaa ensi kertaan. Ja se on moro. Kyllähän vittu pyöri. No niin, aika saatana vanhaa miestä. No niin. Ja hyvin mennään. Mitä rusinoita nää autot. Oh fuck.